Let's Jossi Pro ja tervetuloa uuden videon pariin, missä me harjoitamme backeria. Sanoa, että mä oon osannut backerin. Mä oon harjoitellut siis tällä samalla tavalla, mitä mä nyt tässä videossa harjoittelen. Koska mä olin Vuobetissa. Mä tulin 2 päivää putkeen Superpartissa. Ja sitten mä tulin kotiin, niin mä tein rampalla backerin aika puhtaastikin ländi. Ja nyt tuli ensilumia ja mä harjoittelen tässä sisällä. Ja mä en oo harjoitellut niin paljon, niin nyt me taas harjoitellaan tässä videossa. Menkää vaan rohkeasti kokeilemaan, kyllä se menee läntiin. Nähdään seuraavassa yhdessä. Se on moro!